Tämä on Huna CAST Show, Suomen mustavalkoisin podcast. Tämänkin shown juontavat Eero Tuominen ja Markus Perttula. Että on tämä niinku ollut koko ajan mun mielestä tarina ja vahvistanut mua ihmisenä ja, ja valmentajana. Hunajakast Show vauhdin takaa Onni Pyörä. Ja jälleen kerran on tullut aika siihen, kun perheet ja sinkut ja kaikki mahdolliset suomalaiset ja maailman kansalaiset kerääntyvät vastaanottimien ääreen ja kuuntelemaan uuni tuoretta Hunajakästi jakso numero 78. 78. Hunajakästi show. Hunajakästi show. Onni pyörän tarjoama Hunajakästi Kyllä. Kiva saada makesut myös lauteille pitkästä aikaa. Tämä tää on, hienoa. Hei, mukava olla taas täällä näin ja arvovaltaisen vieraan kanssa. Kyllä, vieraana ei enempää eikä missään nimessä myöskään vähempää. Riku-Petteri Lehtonen, TPS B-junnujen Päävalmentaja, mutta se B-junnot on tänään semmoinen pieni sivumauste vaan tässä tarinaa on ja sen verran kerrotaan, tota, ennen kuin toivotetaan tervetulleeksi, tota, sen verran taustaksi, että tuossa lämpiössä puhuttiin, että 45 minuuttia vedetään ja RP sanoi, että niin pitkää ei ole tulossa, mutta tota, kokeillaan. Ja nyt se, tervetuloa. Kiitos. Hei, lähdetään nyt kuitenkin sitten B-junnojen valmentamisesta liikkeelle. Täksi kaudeksi otit B-junnot haltuun keitoret Centerissä ja sen ulkopuolellakin. Öö, miksi ja millä agendalla? No joo, kyllä se homma lähti varmaan siitä, että mä olin, olin, olin 5-6 vuotta ulkomailla perhe Suomessa, että kyllä mä, tota, no, niin tämä viimeinen valmennusvuosi ennen tätä pesti oli Tanskassa, se oli jo vähän niin kuin, että tultiin vähän lähemmäs, lähemmäs perhet ja se oli ihan selkeä jo selkeä juttu silloin ja sitten tota, no, niin otin, otin Tepsin yhteyttä noin suurin piirtein vuosi sit kyselin, että olisiko jotain pestiä, jotain että haluan tulla kotiin ja haluan olla perheen kanssa välillä. välillä. Että kyllä se perhe oli tässä niin kuin se isoin syy ja sen, sen jälkeen tota ajattelin, että no, mä tykkään valmentaa. vaikka nyt, mä en osaa oikein mitään muuta. <laughs> mutta tota, no niin. Ja to, toki halusin olla sitten omassa seurassa kanssa, et tota, Kyllä se oli mulle tärkeää. Tietenkin tietenki se, että asuu Turussa ja on turkulainen, mutta on myös tepsiläinen, että on ollut pikku junnuista asti pelannut Tepsis ja, ja, pelannut liikaa ja ollut valmentamassa liikassa. Että kyllä tämä, tämä oli niin kuin se ykkösvaihtoehto, että jos täältä joku pesti aukeaa, niin, on kiinnostunut. Mm. Millä askelmerkeillä sä otit sitten seuran, seuran B-junnut haltuun? Mikä oli se sun tavallaan, no onko se varmaan syy, syy, tai ylipäätään visio siitä, että millaisen, millaisen valmennuskulttuurin haluat, halu, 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 oman omaan joukkueesi tuoda? No joo, kyllä mä tuossa on, on tota, no EPSin junnutoimintaa seurannut vuosien varrella. Kaksi omaa poikaakin on pelannut, toinen pelaa vieläkin, vieläkin ja, tota, ja, koittanut niinku itsekseen miettiä jossain kohtaa, että miten tätä hommaa voisi auttaa. että välillä, välillä, on aika syvissä vesissä suitu junnupuolella ja sitten tulee ajoittaa jotain pieniä menestyksiä välillä aina, että miten sitten saataisiin tasaisempaa ja laadukkaampaa tekemisestä ja muuta. Ja sitä mä nyt koitan koitan omien kokemuksien kautta tuoda, tuoda, tähän seuraan. Onko onnistunut omasta mielestä? No varmaan se prosessi on vielä kesken, mutta kyllä sitä osittain ja, ja tietty sitä laatu, laatu vaatii päivittäin, niin jos, jossain kohtaa se, se tuloskin sieltä tulee. Mutta tietty, tietty mä oon yksi palainen tässä vaan, että siellä on, siellä on tota no niin junnuvalmentaja ja nuoremmassa päässä vielä, mikä tekee, tekee tärkeää työtä ja kuin valmiina pelaajat tulee esimerkiksi siihen 18 vaiheeseen missä mä oon nyt, niin, niin, on aika paljon siitä kiinni, miten siellä se työ tehdään. Niin, paljon puhuttu Junnu tässä uudessa strategiassa ja siinä urheilu, urheilun arjessa, mikä kiistattaa on sitä ydintoimintaa. Niin miten miten sä esimerkiksi Rale Uraman kanssa ja ylipäätään vaikka sitten Urheilin johtoryhmän tai ylipäätään kaikkien, ketkä nivoutuu siihen junnupuolen tulevaisuuden tekemiseen, niin tota, avaa vähän sitä, sitä maailmaa, että millä, millä polulla ollaan sun mielestä, valmentajan, arjen sankarin mielestä. No mun mielestä se on ihan terveellä pohjalla sillä tavalla, että täällä, täällä välitetään ja asioihin puututaan ja sillä tavalla niin päivitetään tietoja keskenämme koko aika, että on, on tota, no niin, on viikkopalavereja, on päävalmentajapalavereja, ehkä kerran kuukaudessa suurin piirtein siihen tahtiin ja käydään asioita läpi, pelisysteemejä läpi, mitä valmentajat vaaditaan, millaista tulosta vaaditaan ja kaikki, kaikki tota, pistään, pistään, nippuihin kyllä. Ja se, sellainen seuranta on mun mielestä ehkä puuttuu aika monelta seuralta, että et väkisin kun sinne lyödään tota, no, niin ammattitaitoa koko aika lisää ja muuta, niin väkisinkin sitä tulosta on sitten tultavaa. Mm niin kuin sanoin, niin se ei, ei, tapahdu yhtäkkiä, että isoja muutoksia ja iso, isoja, juttuja rakennellaan koko aika ja, ja koitetaan kehittää mahdollisimman, mahdollisimman, hyväksi junioriseuran toiminta ja, ja totta kai pelaajat, pelaajat, siinä mukana on saatava kehittymään. Ja tietysti tässä on juttuja se, että on, on tota noin, määrät väheneet, eli, eli harrastajamäärät varsinkin nyt tämän koronan aikana on pienentynyt niin kuin ja varmaan sama, sama, juttu muuallakin muissakin maissa, mutta, mutta et miten saadaan ne lapset rakastumaan lajiin ja, ja innostumaan ja, ja, menemään se polku läpi, niin, niin, siihen tarvitaan tietty massa, että saataisiin, niin kuin, saataisiin niin kuin sitä kärkeäkin sitten enemmän esille. Ja, ja, siinä on monella, monella saralla työtä kyllä. Millaista tämä korona-aika on ollut toimia päävalmentajana? nuorten, nuorten lasten, tai ehkä enää nuorten lasten, mutta lapsien kuitenkin alaikäisten pelaajien kanssa, ja varmaan vanhemmat, vanhemmat sitten nivoutuu siihen kokonaisuuteen myös, kun terveysasiat huolettaa ja kaikki huolettaa, ja jatkuuko pelit ja jatkuuko harrastukset ja kausimaksut pyörii ja muuta vastaavaa, niin millainen viidakko tämä on ollut mennä läpi? Koska nyt väitän, että ollaan niin kuin kynnyksellä jo koronasuhteen. Näin toivotaan, toivotaan <laughs> ainakin, mutta no, niin joo, on se, on se haaste, haaste sinänsä ja Toki me koitetaan tehdä se, mitä me voidaan, että, että, no niin pysytään terveenä ja, ja, saadaan mahdollisimman monta harjoitusta ja peliä hoidettua. Että, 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 että kyllä tässä on, on jonkunnäköisen jumppaliikkeen joutunut tekemään. Syksyllä oli muutama keissi, oli pari positiivista. Nyt on pari positiivista. Säännöt muuttuu koko aika ei pysy oikein itsekään perässä. Et jos, jos edellisviikolla meillä oli melkein yksi positiivinen, peli peruttiin ja nyt, nyt, niitä saa olla niin positiivisia ja silti pelataan. Et, et, hereillä saa olla, olla kyllä niiden säännösten kanssa ja muuta, mutta ollaan tässä nyt viranomaisia oltu koko ajan yhteydessä asioista ja, ja myös tota, no niin, terveystaloon on auttanut meitä, miten, miten sieltä sitten tullaan esimerkiksi, kun on positiivinen ollut, että sieltä, sieltä ei, suoraan peliin tulla, vaan mennään, mennään protokolla läpi ja vedetään se safetysti niin, että kenelläkään ei ainakaan tule mitään jälki, jälkimaininkeja sitten niistä. Mm. Pakko tuota safetystä puheen oli jatkaa Aasisilta ja viime kevää kevääsi, kun vedit suht tuota, safetyllä tavalla 23 hotellivuoro kautta Italian kiekkomaan, joka päävalmentajana. valmistaudutte kisoihin ja sun kisat oli sitten oli hotellihuoneessa. Kerro vähän tästä, millainen, mä oon kuullut siitäkin vaikka minkälaista tarinaa, että millainen kokemus ja miten se koko homma lähti liikkeelle? No kokemus varmaan, joo. <laughs> mut tota, en ollut päävalmentaja, oli apuvalmentaja. Ai korjata, korjata. Apuvalmentajan korjata. siinä, mutta tota, päävalmentajakin sairastui, että oltiin, oltiin molemmat hotellihuoneissamme ja ei päästy kisoihin. Mutta oli erikoinen setti kyllä, täytyy sanoa, että et kämppi kesti kuusi viikkoa ennen kuin, ennen kuin kisat alkoi vai viisi viikkoa ja, ja sen kämpin aikana sairastui 15 viikkoa pelaaja toimii toimihenkilön yhteensä. Niin kuin, että, tuota, no niin, et kyllä, siinä oli, kyllä siinä oli jumppaamista hoitaa, hoitaa uusia pelaajia ja, ja muuta koko sitä rosteri ei hirveästi voi venyttää, kun puhutaan, että mennään mm kisoihin ja vaikka olisi parhaalla rosterilla, niin me ei siellä pärjätty. Et, mm. Tai ei, pärjää, ei, ole mahdollisuuksia sillä tavalla pärjätä, mutta, et, mutta et ne, opettavainen, opettavainen, retki oli sillä tavalla, että nuo etätyöt tuli aika tutuksi palaverit käytiin Teamsin välityksellä, pelipalaverit, erätaukopalaverit, kaikki tämmöiset, niin meillä oli kaksi italialaista valmentajaa siellä Riikas paikan päällä, mutta minä ja Greg Irelandi hoidettiin, hoidettiin tai pyöritettiin sitä palettia kuitenkin sit sieltä Italian hotellihuoneesta. erikoinen kokemus, mutta varmaan oppi taas jotain uutta. Ja, niin kuin muutenkin toi kuulostaa sinänsä vähän hassulta, että sä oot ollut Italian maajoukkueessa valmentajana. Niin mitä sitä ennen tapahtui, että sä oot päätynyt edes koko paikkaan? Okei, mä olin Italiassa tota, olin valmentamassa Renonis, Rittenis, toi, toi. neljä vuotta mä siellä valmensin, neljä vuotta mä olin maajoukkueen mukaan. Ekan vuonna voitettiin Italian mestaruus, seuraavan vuonna mua pyydettiin maajoukkueen mukaan, että ehkä se oli se se oli se juttu, että kanadalainen päävalmentaja silloin Clayton Beddows pyysi, mua, pyysi mua siihen mukaan. Ja vähän niin kuin siihen jäin sitten ja nauttisin kyllä. Oli, oli, oli jälleen kerran yksi opettavainen, opettavainen, juttu. Kanadalaisen valmentajan kanssa ei ole hirveän usein mahis täällä, täällä Suomessa työskennellä yhdessä. että se, sekin maailma tuli avattu hiukan ja niiden, minkä takia ne pelaa semmoista lätkää, kun ne pelaa. Ja, mutta Että kyllä sitä vaikka, vaikka videolta on sitä ja pätkitty ja muuta, niin kyllä se niiden kanssa työskentely aukaisi sen, senkin aika paljon eri tavalla. Turun Sanomista luin taustamateriaaliksi sen, että vähän, vähän oli arkin valmentajalle, tuota, erilaista kuin Suomessa, ei, ei, ollut sellaista asiaa kuin valmiiseen pöytään saapuminen ja tietynlainen delegointi oli, oli jossain muualla kuin siellä teidän arjessa. Et aika paljon piti tehdä yksin asioita. Et... Mutta voisi veikkaa, että pelipäivän pasta oli kuitenkin niin kuin ihan se oli kondikset. Pastat oli, oli, <laughs> oli kunnossa, joo. Ei tarvitse niitäkään itse tehdä vai? Ei, ei. Tot... Avaa ava vähän sitä arkea, erilaista kuin Suomessa. Joo, tietty kun menet, menet liikajoukkueesta täältä näin, missä on tavallaan, tavallaan kaikki aika kondiksissa ja paljon henkilöä ympärille ja muuta, vaikka, vaikka tosi Suikkasen kanssa tehtiin aika paljon kaksistankin töitä, mutta et, oli kumminkin videovalmentaja ja oli, oli maalivahtivalmentaja ja kaikki tämmöisiä, niin niitä ei välttämättä tuolta Keski-Euroopassa seuroista aina löydy. Et, et, kyllä mullakin siellä apuvalmentaja oli ja, ja tota, noin poispäin, mutta tuli kymmenen minuuttia ennen Reenei paikan päällä oman, omasta työstään ja teki niin kuin oman toimen ohella. Ja... Laittoi lääkäri ja Niin ja niitä. oli, oli tota, Kymmenen no niin, minuuttia ennen kuin jää loppu, niin lähti myös pois, koska hän valmensi myös meidän meidän kakkosjoukkueet, Ne, Aivan. kyllä siinä sitten aika paljon sai itse tehdä. Ja, mutta se oli, hyvä, se oli oikeastaan hyvä, että tota, no niin, mä hain kokemuksia päävalmentajia, niin niitä ihan varmaan sai. että et tota, joutui miettimään kyllä ihan, ihan tota, no niin, joka asian itse. Mm. Oli, oli fysiikkavalmentajakin jo, mutta tota, se oli ehkä hupanen. ei kertaa, kun menin sinne ja oli puhelis, puhelimessa puhunut ja käynytkin kesällä paikan päällä ja sitten aloitin, aloitin elokuussa, niin, niin, tota, no, niin, kättelin ja kysyin, miten kesä on, kesä on mennyt hyvin näitä ja tätä on tehty ja tuota, niin nähdään nyt sitten taas talvikauden jälkeen, että hän aloittaa sitten taas uudestaan. Aha, okay. No, ei se, ei se mitään, mitä ole. Kyllä on, on, tehnyt Suomessakin. Että mutta lisää miettimistä taas lisää, lisää tota, no niin aikaa piti repiä siihenkin. Että. Mm. Minkä verran sun omaa mindsettiä, jos tällaista englanninkielistä termiä käytetään, pitää nyt sitten muuttaa, kun tullaan raavaiden aikuisten miesten valmentamista junnu puolelle? Mitä on pitänyt jättää pois, vaan onko pitänyt jättää mitä? Tai vaihtoehtoisesti lisätä? Joo, kyllä muutama kirosana on ehkä koittanut piilottaa jonnekin ja en ehkä niin, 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 tota, no, niin raju ilmaisu, en ny ehkä muutenkaan käytä, mutta, mutta tota, no, niin, koettanut vähän varovaisempi olla, mitä sano. sano että on aika paljon herkempi nämä, pojat, mutta, mut toisen kautta tämä on kilpailu. Mm. Että niitä, niit nuoria poikekin pitää vähän kovettaa ja, ja, valmistella siihen tulevaan. Et... Että ne olisi niinku valmiimpaa ottamaan sitä aina seuraavaa askeleen. Mutta mut kyllä sitä on joutunut hiukan miettimään, miten, itse miten, tota, no, niin käyttäytyy niin lasten edes. Onko sulla vaikeaa se nuorten? Niin, onko sulla se muutos? Kun mietitään kuitenkin sanoa tässä suikkasen se kaitsun nimen, niin hänkin semmoinen seppä, seppä on, että tuota, ei, ei, välttämättä niin kuin silittelemällä edetä ja siitä sielunmaisemasta sitten taas erilaisen ehkä vähän pehmeiden arvojen arkeen mukaan. Niin onko sulla vaikea muutos? Tai sopeutuminen? Ei, ei mun mielestä. Ja jos puhutaan Suikkasestakin, niin joo, Suikkanen sanoo, niin kuin ajattelee ja, ja suoraan, ja, mutta se tulee rehellisesti ja muuten, että se, se ei koskaan, hänen eikä mun valmentaja valmentaminen ole perustunut mihinkään huutamiseen tai tavallaan pakottamiseen, vaan niin me on koitettu saada innostumaan niitä jätkiä ja, ja ostamaan sen ajatuksen, mitä me ollaan heillä myymässä. Ett, että, että semmoiset vanhan liiton venäläistyyppiset huutajavalmentajat tai semmoiset pakottamalla valmentavat valmentajat, niin on ehkä, ehkä tänä päivänä karisemassa pois, Et sukupolvi, mitä valmentaa nyt on aika paljon erilaiseen tottunut jo koulumaailmassa, perhemaailmassa, mitä, mitä silloin me ei joskus itse pelannut tai ollut nuori. Et se, se, maailman niin mukautuminen on, on, osa, mitä nytkin on niin sitten taas siirtymistä. Et, et, et kyllä mäkin opettelen tätä näiden nuorten kanssa olemista. Tosin siinä nyt hiukan auttaa, että on viisi lasta ja nekin on, on ollut nuoria ja tässä siis, missä nämäkin on, niin, niin tota, ehkä hiukan osana mennä siihen heidän ajatusmaailmaan. Sulla on komea ura Tepsi on nähty, mm -hmm. IFK, Saipa, Plus, ulkomaat päälle, niin missä vaiheessa sulle alkoi kirkastua se, että toki se, että pelivuodet alkaa huveta, mutta sitten se, että mitäs tämän jälkeen ja miksi juuri valmentaminen? No joo, kyllä sehän siinä, kun mittarista rupeaa mailit loppumaan, niin rupeaa miettimään, että mitä sitä sitten seuraavaksi tekisi. Eikä semmoista selkeä, että koskaan tullut, tullut tota no niin, että, et joo, nyt mä rupean lääkäriksi tai palomeeksi tai, tai et, et silloin viimeistä vuotta, kun pelasin, pelasin, niin entinen Tepsin peluri Soka Mikko valmen u 20 joukkue Tepsissä silloin ja pyysi että näitä ensi vuonna mukaan. Ja hetken sitten miettisin, että no joo, miksei, että ei mulla mitään muutakaan, että enkä mä pysty enää polven kanssa täällä kääntymään, kääntymään etuperiluistelusta, kuin toista kautta, niin, niin ehkä tämä olisi niinku syytä, syytä, heivata, heivata tämä pelaaminen. Ja, koittaa sitten valmentamista. Mm. Mutta ei se ei ollut niinku semmoinen iso visio, niinku, mitä olisi miettinyt monta vuotta, vaan, vaan, se tuli yhden kysymyksen mukaan, että okei, koitetaan. Kyllä. Millainen kokemus sitten? Puhutaan liikavalmennuksesta, TPS. Miten, miten päädyit mukaan? Olit päävalmentajanikin jo pikku, pikku tovin siinä, kun veli, veli Leime sai ja monenmoista, monen siinä sitten tapahtui. Niin avaa, avaa vähän niitä muistoja. No joo, huikeat muistoja ja, ja huonoja muistoja, että et siihen, siihen, tarinaan mahtuu kyllä monta, monta ylämäkeä ja monta alamäkeä, että et, tota, et on, on tullut voitettu seuras mestaruus, liikamestaruus ja on tullut pari kertaa saatu kenkää, tästä, tästä, sä vielä keikutaan niin samalla lokorinnassa, et jotain hulluuttahan tässä rui olla, on tämä on tää, on tää niinku ollut koko ajan mun mielestä opettavainen tarina ja vahvistanut mua ihmisenä ja, ja valmentajana. Et, et, tavallaan yhtäkkiä hypät, hyppäsin silloin Suikkasen kanssa liikan mukaan kesken kauden, olisi ollut lokakuuta ja si, siitä, siitä saatiin niinku homma kulkemaan aika nopeasti ja, ja päästiin aika pitkälle 2009 noin playoffeihin mukaan ja huomattiin, että, että, tässäkin jollain tavalla pärjätään. Vaikka vastas oli Jyppi, mikä oli sitten taas ihan kärkijoukkue, mm -hmm. niin budjetissa niin kuin rosteri, rosteri oli, kunnossa ja meillä oli, meillä oli aika, aika, pienen budjetin joukkue silloin. Ja, ja, kuitenkin pystyttiin haastamaan aika hyvin, että se antoi aika paljon itseluottamusta siihen, että tässä osata jotain asioita tehdään oikein niin kuin valmennuksellisestikin ja, ja, saadaan, saadaan pelaajat innostumaan, ja uskomaan, koska aika, aika mytysnäkin jätkät oli, kun oli kauan oli tullut turpaan sitä ennen ja ei ole pärjätty, mikä on aina aika raskas taakka, isossa seurassa, missä on historia, että ollaan voitettu paljon, niin se jotenkin se on, on vielä raskaampaa silloin, kun homma ei kulje, kun odotukset on isommat, mitä ehkä jossain muualla. Mm. Sitten tuli maaginen kevät 2010, Kannu Turkuun, itse aloitin Tepsissä 2018, ja siitä lähtien mä aina kuullut, että joku sanoi sen, että no se oli semmoinen kausi, kun vaan sattumalta, sattumalta, voitettiin mestaruus, se oli semmoinen tuurimestaruus ja muuta vastaavaa, niin tota, mä tiedän, että sä oot tästä eri mieltä, mä en edes kysy sitä, että oliko se sattumaa, mutta se, että mihin se perustui silloin se, että Hämeenlinnasta tultiin Kananamailen kanssa Turkuun. Joo, no, no se perustuu oikeastaan siihen, mitä mä äsken jo sanoin, että mitä tapahtui 2009. Meillä säilyi se ryhmä aika paljon siinä ja ja se usko, mikä siitä kaudesta tuli, niin se näkyy se on niin kuin oli, oli Rautala Hanskil oma osuutesi ja oli, oli tota, vuoden arsel joukkueen kokoamisessa. Jopa kesken kauden saatiin siitä vielä vaihdettu muutama jätkä ja vahvistettu. Oli niin kuin tärkeä, tärkeä juttu. Mutta kyllä mun mielestä se isoin asia oli se usko, mikä oli edellisestä kaudesta tullut siitä alkoi niin se innokkaampi harjoittelu ja, ja yhteen nitoutuminen tavallaan. me pelattiin mun mielestä ihan ylivoimaisesti parasta lätkää silloin 2010 vertaisin ihan muuhun joukkueeseen vaan. Et, et me oltiin, me oltiin kiokollisesti parempi kuin muut, me oltiin, me oltiin hyökkäyssuuntaan pelaava joukkue aika, aika, nopeasti, et siihen aikaan kaikki muut halusi pelata trappiä ja mennä, vähän hitaamman kautta ja me haluttiin luoda nopeasti maalipaikkoja ja mennä ja pelata, pelata hyökkäyssuuntaan vahvasti. Ja, mutta ei tota, noin, yhtään puolustuksesta pois, että mehän, mehän puolustettiin ihan, ihan, todella hyvin. Ja se me jouduttiin siinä kauden aika vielä pistää kuntoon. jos nyt ajattelee tämän kauden tepsi liikajoukku, että oli keikkus kärjessä aika pitkä, homma ei ehkä ollut, peli ei ollut ehkä niin, niin kasas. Sen takia nyt on tullut, tullut tota, no niin, vähän, pidempi tappioputki tuli tuossa noin. Me otettiin 2010 pidempi tap, tappioputki kanssa. Olisiko ollut seitsemän peliä vai, vai jopa kahdeksan? Seitsemän peliä taisi olla. Mutta sillä me saatiin sitten meidän puolustuskuntoa. Että me ei, pelkästään enää hyökättykään, vaan että okei, nyt, me, nyt meidän tarvitsee opetella tämä puolustaminen vielä paremmaksi. Muistan, olisiko se kahdeksas peli ollut sitten plussiin vastaan Espoossa. Voitettiin yksi nolla. Ja sen jälkeen meillä ei enää maaleja oikein tehty. Mm. meillä riitti sitten, että me tehtiin se hyökkäyssuunta, mikä me oli jo harjoiteltu syksyllä hyväksi, niin, niin, tota, noin, niin, maalintekotaidot riitti, sit, kun puolustus oli tarpeeksi hyvä. Et se, kaikki meni tietty, tietty käsi kädessä, et, et pikkuhiljaa, mutta ei, ei tämän, tämänkään vuoden joukkue tarvi ruveta pistää leukaan kun tulee joku tappiojakso. Et ne on yleensä näistä virheistä opita ja ne pitää vaan huomata ja, ja, ja tajuta itse, että et noin kun pistetään kuntoon, niin joukkue alkaa pärjätä. Niin, ja tietojen mukaan yhtään semmoista liikajoukkoa, että ei ole vielä liika historiassa, joka olisi voittanut kaikki runkosarapelit. Ei mukaan mielestä. Niin, saatan olla jopa oikeassa. Palataan vielä siihen, niin, make. Palataan mestaruuteen, koska mun Palataan, joo. Tässä nyt hunajakäästi 77 jaksoa takana, ja mun joo. mielestä ei ole kertaakaan puhuttu mestaruusjuhlista vielä tänään. No niin puhutaan nyt sitten. Avaan niin se joo. vaan, niin se on vaan. Niin, niin mennään, joo. Hyvä, erittäin erittä, tervehdin ilolla tätä heittoa. Koska meillä on yksiköitä tietä, ei me voida alkaa tästä Kyllä. Mitä, niin. mitä muistat ja millainen avasi sun fiiliksiä vaikka pussimatka Hämeenlinnasta Turkuun? Olitko silloin elämäsi onnellisin mies? No oli vähän samanlainen fiilis, kuin, no ei niitä ehkä voi verrata. Kyllä lapsen syntymä on ehkä onnellinen, mm. mutta mut kyllä tämä niin sä oot mm. ja mäkin pelaajauralla sain liikasta pelkkiä hopemitaleja, että kyllä se niinku tavallaan sen, että nyt, nyt on, nyt on päässyt siihen samaan porukkaan, että on, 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 on niin hommattuna, niin pääsee tavallaan eri, eri kastiin. Mm. Et sitä ei kovin monella kuitenkaan loppupeleissä sit Tai enemmän on niitä, ketä ei sitä ole tavoittanut. Mm. Mut, joo. Oliko se Turussa semmonen, että jokaiseen salunaan niin ovi aukes eikä tullu jano, eikä mennyt rahaa? No niin karikoidusta ilmastuja. Joo. Ja hunajata rupes soimaan, mihin vaan meni, meni <laughs> tota, no niin Sillä tavalla se suurin piirtein meni. Siinä pussimatka ehkä kyllähän siinä niin kuin samppani, että heiluteltiin pukukopis ja, ja kaikkea muut, mutta siinä, siinä on, siinä tavallaan vielä niin tyhjä olo, että, päässä ei ole kyllä yhtään mitään. Mutta pussi sitä ehkä jo rupesi hiukan ajattelemaan ja hietarinta oli pistänyt sixpackin kaljaan siihen tota, pussipenkille jokaisen, jokaisen paikalle, koutsien paikalle. Mä en tiedä, oliko pelaajilla oli varmaan korit sieltä takaa, mut, mut, no hietarinta hieno tyyppi, oli toimitusjohtajana silloin ja hänen hommassa oli säästää joka, joka paikasta, kun killinkäänkään ylimääräistä ei silloin ollut, niin, niin, tota, no, niin sitä sitten vähän tuuleteltiin, että et, jumala auta nyt on teihin satsannut, että on six <coughs> <coughs> mutta siitä se lähti. Mm. Mikä siitä sun... se lähti, eikä nyt ihan kaikkea sit muista, mitä kaikkea on tapahtunut. Niitä on muista, mutta et halua kertoa. No, Mut, no, miten, ja. Mutta no, tota, miten pitkään valmentaja pystyy rilluttelemaan niin sanotusti? Jos pelaat puhuu siitä, että viikko ja lähdetään vielä Leville ja muille, muille tuota no, niin mikä oli ei, sun... meillä, ei meil ehkä semmoista ollut kyllä viikkoja ehkä muutama päivä siinä meni, mutta tota no, niin, eikä, eikä, ollut missä Levin reissulla mukaan, että se otettiin vähän rauhallisemmin kuin pelaajat. Mm. Mutta kyllä se Turun niin katukuvassa muuta, selkää taputteleita riitti, mutta, mutta koitsa, että se olisi niin Turun tuommoista niin kauppatorin elinvoimaisuutta lisännyt tai semmoista tätä yhtenäisyyttä, että nyt tässä Turussa voitettiin yhdessä jotain. No joo, ja se naisti oikeastaan niissä playoffeissa jo niin koko matkaa ja, ja, edellisen vuonna jo, että et siellä, siellä, lyötiin edellisen, olisiko ollut jo edellisen vuonna, kun lyötiin Tuffan uimalakki Lätsiin, joka sieltä tänne näin. Kyllä aika yhteen porukka oli, mm. oli jo silloin, ja tietty siinä oli, kun oli vähän suvantovaiheita ollut sitä ennen, niin se menestys yhtäkkiä, tavallaan menestys, niin, niin, varmaan löi kaupunki yhteen ja nosti vähän rintaa Rottingille. Et, et kyllä. Mut en mä tiedä, on, niitä ollut, ollut alamäessäkin ja silti, silti tota, niin ylpeänä kantanut aina, vaikka ei se... Siihen tietty, kun menestys tulee, niin siihen, siihen tota, no, niin isompi joukko silloin yhtyy tiettyä. Mm. Sä puhuit tuossa hyvin viisaasti, että ulkomailta tuli paljon valmennuksellista oppia ja valm valmennuksen filosofista liittyen. Niin mitä sä opit valmentajana siitä 2010 kevästä Voittamisesta? Varmaan semmoisen rauhallisuuden. Katso tota, no, niin muita joukkueita no tietty helppo sanoa, kun me voitettiin niitä playoff me, me ei juurikaan hävitty niitä, niin siellä vastustajan vaihtoa, se hermostuminen muutaman tappion jälkeen niin kuin näkymään ihan selkeästi ja itse pystyi olemaan rauhassa ja oli tilanne mikä tahansa, niin, niin, se, se luo semmoista rauhallisuutta siihen joukkueeseenkin ja uskoo, että että tota, no niin, ylimääräisellä ei siellä joukkueen tekemistä paremmaksi, saa. Että ehkä se, semmoisen oppisi. Mm. Tulee ehkä päällimmäisen mieleen. Sitten Suikkasen kanssa pelikanssiin. Millä, millä lailla erosi? Varmaan arjessa jotain pikku mutta isossa kuvassa niin tuntuuko erilaiselta olla? Enkä nyt tarkoita niin kuin ehkä fiilispohjaa, vaan ulkoisesti ehkä sen, onko se sitten paine tai huomioarvo, you name it, mitä siihen liittyy, mutta erilaista valmentaa Lahdessa liikajoukuetta kuin Turussa. Toki. Ne odotukset ei ole niin suuret, mitä, mitä isommassa seurassa. Ja siellä ei ollut koskaan menestytty ja silloin päästiin hopelasti siellä, niin se oli, on varmaan vieläkin heidän paras, paras saavutuksensa. Mm. Mut, tota, työ on ihan sama. Ei silti ehkä se ympäristö luo erilaiset viritteet, mutta tota, no niin. mut, en mä tiedä. Ihan siisti oli sielläkin olla. Ollaan valmentamassa, että et se on ehkä isoimpia isoimpi asioita, että et kun sä valmentaa, että et millaisen rauhan organisaatio sul antaa siihen valmentamiseen, niin se, se määrittelee aika paljon, mitä sä pystyt siitä ottamaan irti. Mm. Millainen se rauha oli täällä silloin, kun valmistit liikatasolla tepsissä? Se oli välillä hyvä ja välillä huono. Mm. Miten se ilmeni? Et tota, kyllähän se... Niin kuin, jos puhutaan, että silloin oli niin kuin todella iso alamäki menossa rahallisesti, kun yhtäkkiä pärjättiinkin ja varmaan jollain tavalla pelastettiin sen tai seuraa silloin näin, kahden vuoden playoffeilla ja niiden tuotoilla, niin kyllä se sitä ennen oli aika, aika kireet siltä, menet kysymään, että saataisiko joku pelaaja. No ei saada, kun se, siitä puuttuu kymppitonni. No sitten koitetaan itse hommata sponsoreille valmentajina, että, että saataisiin joku, joku Ja jossain, määrin onnistuttiinkin, että johonkin saatiin hiukan lisää. Että kyllä se niinku erilaista on se homma silloin, kun, silloin, kun tuota, no niin tulee niinku johdolta. Mm. Näillä pitää pärjätä ja sitten on ehkä myöhemmin, myöhemminkin, kun takaisin tultiin, niin, niin tuntusi, että ei ollut organisaatiolla oikein tarvettakaan menestyä tai haluaa, että se maksaa liikaa ja on liikaa iso riski ja muuta. Ja siinä, siinä kohtaa tietty vähän niin kuin on valmentajana huonossa asemassa, että, että on silloin, valmentajana sä haluat menestyä ja saada se mahdollisimman hyvä joukkue ja, ja, edellytykset sillä menestyksellä ja jos se niitä on, niin sit sä vähän niin kuin kahleiset en tiedä, kuuluisiko asioista puhua, aina, <laughs> aina, aina, kuuluu. Aina kuuluu. He, miten sun ja suikka se tiet, tiet, ja elämänpolut aikoinaan aikoina kohtasivat? koetko se, että tietynlainen hengenheimolainen kaapeli ne on sun kanssa? No varmasti kyllä tässä vieläkin. Ei nyt ihan päivittäin, mutta sanotaan, että parin päivän välein ollaan yhteyksissä koko aika oltu. Puhuttu lätkästä ja elämästä ja muuten. Mutta, tuota, no niin meidän tiedät kohtas, mä olin, mä olin täällä näin aajunnuissa ja hän oli, hän tuli tota silloin kesken kauden 2009 tai 2008 oli. Niin tota, lokakuus aloitettiin silloin edellisen iltana Arse Vuori soitti ja kysyi, että lähtisitkö tämmöiseen mukaan. Mä sit, no kai mun on pakko, että sehän on niin kuin helvetin hieno, en tiedä onko valmis, mutta mut, joo, mm. kyllä. Ja sitten tuota, no, niin joo, mennään tota, no, päävalmentaja tulee sinne paikalle, Että hän on suikkana, että et, et te. Hän, no ei tunneta. Silloin kun hän pelasi Tepsis, niin mä pelasin itse Tepsin aajunnossa, jossain punttisella on, on tota, no, niin kattelu, kun hullu heiluttelee rautoisia. Mm. Mutta en, en, voi sanoa, että mitenkään muuten tuntuisi. Olisin tuntenut muuta kuin ehkä moresti. Mm. Mutta tota, siitä se lähti seuraavan päivän koppia ja kumpikaan ollut liikas valmentamassa sitä ennen ja vähän niin kuin, että mitä tässä pitää tehdä ja niin käytännön asioita, että, mm. et homma saadaan rullaamaan. Ennen kuin jatkati, mitä te, mitä te sanoitte joukkueelle ensimmäisen minuutin aikana, kun piti jotain sanoa? Joo, siitä on niin paljon aikaa, että en ehkä muista, mutta kyllä, kyllä siinä jotenkin niin pöytä tyhjennettiin tavallaan, että jokainen, jokaisen, jokaisella on nyt niin sauma näyttää, että tota turha katsoa taaksepäin, että nyt jokaisella on uusi mahdollisuus tavallaan. Mm. Ja sitten tästä mennään se hengenheimolaisuuteen, niin miten, miten nopeasti löytyy se yhteys, että ollaan, ollaan lätkäjätkiä molemmat ja tykätään sanoa asiat niin kuin ne on ja tästä saattaa tulla aika hyväkin juttu. Joo, kyllä se aika äkkiä. Sitten kun aamu kahdeksasta ilta kahdeksan joka päivä aika pienissä neliöissä samassa, samassa, tilassa, niin ne ajatukset rupeaa kasvamaan yhteen aika nopeasti. Ja, ja ehkä se lähtökohtakin, että molemmat oli vähän samantyyllisiä, tyylisiä, tota noin, että aika ahkeroi tekemään hommia. ja en tiedä, oltiko, me sitten vähän tyhmiä tai, tai ei ollut kokemusta, niin asioin väänneltiin kyllä aika kauan siellä. Et nykyään ehkä pystyisi hieman nopeamminkin ne asiat luovimaan, mutta et se auttoi kyllä meitä kasvamaan yhteen kanssa. Mm. Ne tunnit, tunnit tuolla lakerrassa. Mikä siinä suikkasessa oli, oli sulle sitä, että halusit vielä sitten Lahteenkin lähteä hänen, kanssa kanssaan töitä jatkamaan? Tavallaan hän edelleen sitä sielu, sielun maisemaa ja yhteyttä. Joo, no se, se päätös oli aika helppo, että tietysti, oli olit menestynyt täällä ja muuta yhdessä ja, ja muuta, että se oli niinku, Varmaan molemmat koki sillä tavalla, että et, siinä kohtaa, että me täydennetään niinku toisiamme, että et kumpikaan ei ollut yksin, yksin kykeneväinen vielä ainakaan siinä kohtaa. Mm. Et ehkä se lähti siitä ja, ja perheantoluva lähtee, niin, niin se oli, se oli sitten siinä. Missä vaiheessa tuli tullut fiilis, kun sanoit äsken, että miten tässä näitä toimintamalleja ympäristössä otetaan haltuun, niin missä vaiheessa tuli sellainen fiilis, että suikkane ja Lehtonen ottanut tepsi haltuun? En mä tiedä, onko semmoista fiilistä koskaan tullut. Silloin tehtiin töitä eikä ajatellut, ei tullut kyllä sen enempää. Mm se identiteetti oli se näytti vaan semmoisen, että nyt, niin nyt niinku oikeasti mennään. Ja tähän väliin voitaisiin katsoa se nauha omalta YouTube-kanavalta. Onko Make muuten nähnyt sitä klassista nauhaa, kun suikkana ja Lehtonen aloittaa, aloittaa Olen. hommat? Ja joo, niin voitaisiin jopa sitä... Tota, Pistetään tähän. Joo, pistään pistään tähän, tähän, väliin, koska se on, se on klassikko. Siinä, siinä niin siinä tuoksuu ja haisee niin lätkä. Lopetan nyt se pelleily, aletaan hommi. No ei muuta kuin hommi. Suikkasille muuten terveisiä. Menee myös sun kautta varmaan, että hänet pitää saada kauden jälkeen sitten vieraaksi. Hun ilman muuta. Tämä on sun show nyt tällä kertaa. Viime kysymys Suikkasesta. Mitä sä opit, kaitsut? Varmaan johtamista sillä tavalla, että, että, hän on aika luontainen puhuja tai esiintyjä mulle se on ehkä ollut aina vähän vierasta. Vaikka se on ollut eri joukkueessa kapteeninakin, niin, niin sieltä omasta loosista huutamia on ihan, ihan eri asia, kun tuossa nouset ylös ja kopin edes sanot, miten asiat tänään tehdään tai tällä viikolla tai tällä kaudella. Niin se on se luontaisuus, mikä hänestä hänest, hänest tota no, niin henkii ulospäin, on aika tarttuvaa sillä tavalla, että siihen on helppo samaistua ja pelaaja on helppo, helppo tota, no niin, ostaa niitä ajatuksia, mitkä sieltä tulee aika suoraan ja, ja rehellisesti. Et, et se, semmoinen niin tunteiden näyttäminen ja hyväksyminen ja saa tavallaan olla jokainen semmoinen kuin on. Et, et, ehkä ne oli niitä isoja asioita, mitä häneltä, häneltä oppii. Mm. Uh miten sä käsittelit sitten niitä tilanteita, kun silloinkin Tepsin kopissa tietysti oli, oli tuota eri, kokoisia egoja ja eri kokoisia palkkapusseja ja eri, erilaisissa rooleissa viilettäviä pelaajia, niin miten sä puhutaan niin pelaajakohtaisesta valmentamisesta, ehkä se on se termi tässä, mitä hain takaa, niin miten sä käsittelit pelaajia sinne sun omassa roolissasi? Oliko kaikki samalla viivalla vai pitiikö antaa vapa, vapauksia jotain muuta sovelluksia? Tota, kaikki oli kyllä ihan samalla viivalla. Ja mun mielestä se oli yksi sen edellytys, että menestyttiin kanssa. Että se kaikki oli niin kuin yhdenarvoisia. Jokaisella oli tärkeä rooli joukkueessa. Vapauksia, pelillisiä vapauksia jo joillekin piti antaa. Ei haluttu kahlita. Miten se tapahtui käytännössä, vaikka Filppulan osalta? Niin... No helppo esimerkki varmaan Filppula. Filppula oli että et Filppulan ura oli jo menossa, menossa niin kuin alaspäin kun tultiin ja mä nyt ehkä väärin sanoin, että me annettiin hänelle vapaus pelata, mutta me annettiin hänelle uusi mahdollisuus niin kuin kaikille muillekin ja, ja huomattiin hänen taidot ja puutteet ja hänen kohdalla mun mielestä mentiin hänen taitojen taidot edellä eikä haluttu kahlita siihen liian jyrkkään raiteiden vetämiseen, että sun kuuluu liikkua tuossa ja muuta. Et kyllä, jos joku avaus, avauskuvio oli, niin, niin pilppula kenttä saattoi tehdä sen eri tavalla kuin muut. Mm. Ja kun lopputulos, lopputulos oli silloin 2010 kin ihan, ihan kohtuullinen, niin tämä antaa niin kun mun aika hyvä selkänä mm. siihen, että näin kannatti toimia. Joo, ja jos puhutaan, että, et jo, oli, oli ja muuten, no, mikä ei ollut varmaan tuuri. Että kyllä kaikki oli niin kun, Kontrollisi ja systeemit oli ihan selviä, mutta mut kyllä vapauksia sit kans annettiin varsinkin hyökkäyspelaamisessa, hyökkäysalueen pelaamisessa hyvin paljon ja varsinkin, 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 varsinkin niille, ketä sitä halusi ottaa sitä roolia sieltä niin, niin annettiin tehdä. Mm. Tällä hetkellä Peijunut sulla on hallussa, mutta sanottu, että oma, oma poika Sisupetteri on tullut tällä kaudella liikan portteja, niin tota, kiekko vanhemmuus? millaista se on ollut ja millaista nyt vaikka sitten tässä tilanteessa, kun oma, oma poika, kuten mainittu, niin kolkuttelee liika, portteinen siellun niin tota, sielun maisema, sielun maisema. No joo, siis sulla on valitettavasti ollut olkapää. Vamma tosiaan on ollut iso leikkaus ja ei ole, ei ole, päässyt pelaamaan nyt pitkään aikaa, mutta toivottavasti tuossa keväällä tulisi kuntoon, kuntoon ja ainakin sitten ensi kautta ajatellen tosissaan pääsisi haastamaan ja pelaamaan, pelaamaan. sieltä tasolla, missä kuuluu sitten pelata. Mm. Mutta tota, kiekkovanhemmus, joo. No, mä oon varmaan vähän erilainen kiekkovanhempi siinäkin suhteessa, että mä olin aika paljon pois kotoa. Et, ei juurikaan ole paikalla ollut ja ulkomaat käsin katot, katot tietokoneelta pojan pelejä ja muuta, niin, niin tota, ja koitat sitten kommentoida sieltä 3000 kilometrin päästä, mm. päästä, jotain, niin nyt, nyt tämä jää hiljaa ja hoidaan oma homma, ja hän hoitaa tämän. Kyllä se melkein on niin mennyt, että, että on annettu hänen, hänen tota, no niin ja mahdollistettu se ja, ja, hän on sen työn tehnyt. Et ehkä tuossa korona, korona alkoi, niin se kevät, mä tulin Tanskasta silloin pois ja, ja, ei saanut harjoitella ja muuta silloin, niin silloin vedettiin kyllä semmoinen viis, viitisen kuukautta päivittäin pari kertaa päivässä vedin hänellä harjoituksia. Siinä, siinä, ehkä se tuli se, uudestaan se meidän läheisyys. Ja, mut hän on ollut hyvä poika tekemään aina, että ei ole tarvinnut potkia perselle kovin paljon lähinnä sanoa, että tunteet ei ole tarvinnut sen enempää hmm. motivoida tai muuta. Et kyllä se motivaatio on tullut hänestä itsestään ja mun menee parhaiten päin niin, että, että, antaa pojan harrastaa ja, ja mitta mittailla omia kykyjään ja rakastuu ja ihan itse. Se ei, se ei voi tapahtua isän, isän johdolla. Mm. Juurikin oli tuosta kysymässä, kun tiedät, että tätäkin lähetystä sadat kiekkovanhemmat ympäri, ympäri Suomea kuuntelen, niin juurikin noista ohjeista olisin kysynyt, mutta yritän vielä ottaa tiukan jatkokysymyksen, niin mikä on sitten kenties se virhemalli, Malleja on tietysti erilaisia, mutta mikä voi olla se virhemalli, minkä vanhempi tekee lapsen? Puhutaan nyt sitten juurikin vaikka tuossa iässä olevan ehkä vähän nuoremmankin niin harrastamisen suhteen. Mitä, mitä... Esimerkiksi oot, otko oletko tehnyt? ei varmaan voi olla erilaisia, ihmiset on erilaisia. Jotkut tarvitsevat enemmän tukea, jotkut lapset vanhemmiltaan ja, ja, ja päinvastoin, mutta Mielestäni on tärkeää tärkeä sillä vanhemmalla kumminkin tai, tai pojalle, että se poika kokee, että se vanhempi välittää ja tukee sitä harrastamista. Ei niinkään se, että ollaan kritisoimassa koko ajan jotain, vaan, vaan niin kuin lähinnä, lähinnä sitä, että kannustaa ja antaa sen rauhan, rauhan sille pojalle harrastaa ja nauttia sitä. Millainen maailma taas on sitten ollut kohdata TPSn B-junnujen? vanhemmat? Minkä verran sulle tulee, tämä on kova kysymys, mutta kysynyt kuitenkin mm. kovana jätkänä, että minkä verran sulle tulee sitä, että miksi meidän poika ei? Miksi meidän poika ei pelaa ylivoima? Miksi se pelaa alivoimaa, Miksi se ei ole maalissa se... No joo, jonkun verran sitä tulee aika vähän loppujen lopuksi pelkäsin pahempaa. Tai pelkää ehkä väärä sana, mutta et, kyllä koitin, koitin tota, en ole paljon käynyt puhumassa heille, mutta eka palaverisi jo sanoo, että, että mut on palkattu tekemään nämä päätökset. Sillä ei ole merkitystä, että onko pojalla hommattuna joku agentti tai soittaako vanhemmat mulle, että tota, se peliaika ei todennäköisesti siitä kasva. kyllä se aika kasvaa niistä näytöistä ja sen tekemisestä siellä jäällä, että sen pojan tarvii sen tehdä. Ja, siinä mun mielestä on, on oikeasti tekemistä tänä päivänä, että se ymmärretään. Totta kai vanhempi katsoo omaa poikaa siellä jäällä ja se on paras pelaaja sun silmissä aina ja muuta. Mutta valmentajat yleensä katsoo vähän isommassa kuvassa asioita ja, ja katsoo päivittäin sen pojan tekemistä ja muuta. Et, et tehdään ehkä vähän eri silmällä niitä päätöksiä, että ketä pelaa ja kuinka paljon ja missäkin roolissa. Sitten kun me katsotaan sun isoa kuvaa valmentajana mitä sä haluat valmenta, valmentajana, päästä kokemaan, elämään, tekemään? No mä oon tietty aika paljon kokenut, että on ollut mm kisoissa on ollut voittamassa Suomen mestaruut ja Italian mestaruuksia ja Alppiliikan mestaruuksia, kaiken näköistä nostamassa Italian maajoukkueen MM-kisoihin, pitänyt sen siellä. Et mitä tässä nyt vielä hakee tavallaan, niin en ehkä noin selkeät pysty sanomaan, että mä haluan voittaa MM-kultaa tai mä haluan voittaa liikas vielä mestaruuden. Tai... Tällä hetkellä mä haluan voittaa U18-sarjan, et... mm. mutta ehkä, ehkä se isoin halu että mä haluan, haluan kuitenkin itteni kehittää ja kehittyä joka päivä et... niin ihmisenä kuin valmentajana. Et... Se on mun mielestä semmoinen jatkuva polku, että koskaan et ole. On että on valmis, valmis, tavallaan ja sitten nämä menestymiset ja muut tulee ehkä sen mukaan sitten, että jos sä pystyt itse olemaan parempi joka päivä, niin, niin, niin kaikki muut tulee sitten niinku automaattisesti. Hienoa puhetta, hienoa puhetta. asia. On. Tuleeko Make sulle kenties loppu jotain klassista viisikko? Kla klassinen, jo legendaariseksi muodostunut viisikon kasaminen vielä. Ja nyt kun puhuttiin kuitenkin suurimmaksi osaksi valmentaja Riku Petteri Lehtosesta, niin otetaan sun valmennusuralta. Otat, valitset viisikon ja maalivahdin, eli kuusikko. Top kuusikko. Top kuusi, ketä oot saanut valmentaa. No mm. voi voi. Ja peli paikoittaa tietysti. Kojo Jaloselle tämä oli vaikea, mutta tota, ylivoimakentällä ylivoima saatiin sellainen, että ketä te, niin pääs, tai ketä tekee maaleja. Mutta nyt otat kuusikon sieltä top kuusikko. Ja saa olla sellaisia pelaajia, kenellä on sit, saat antaa vapauksia myös. Joo. <laughs> <tulukseen> paha kysymys tällä, tällä yhtäkkiä. No, ketä mä oon valmentaja. No, paras valoisi isoimpana varmaan on Rantasen Mikko tällä hetkellä. Tehty aika, aika, lyhyt periodi, hän valmensi ja kunnia hänen menestyksellä menee varmaan johonkin muuhun. Hän ei juniori valmentajille ja muita, että me oltiin liikan, liikan kanssa hänen kanssa jonkun aikaa mutta ne oli hänen ekoi, piirtoi liikajäl silloin, että mm. et silloin. Mutta joo, eli Rantana meni nyt sitten oikeaan laitaan vai? Joo. No otetaan siellä 2010 joukkueessa nyt sitten ainakin Liis Vetti varmaan sinne oikeaan pakinton ja Joonas Järvinen vasemmalla. Joonas ehkä sen takia, että hänen kanssa oli tietenkin pitkää töitä, että, et oli... Oli a valmentamassa hän tepsi liikajoukkueessa Lahdessa. Sitten tuleekin hankalampia tapauksia. No, Ryan Lass oli Lahdes ja, ja Turussa. Sitä nyt vasempaan laitaa sitten hänet. Ja Filppulasta juteltiin, mm. juteltiin, ja hän oli selkeä, selkeä 2010 joukkueessa, niin. laitetaan sen nyt sitten vielä, sitten puuttuu vielä maalivahti vai? Joo. Saanko laittaa Urpo ylös, vaikka pelannutkaan. <laughs> se pelannutkaan? oli meidän on... valmennustiimi. Saa vapauksia näin. On laitetaan upi sinne. <laughs> Joo, laitetaan upi. Se on siinä. Ja puhuttiin ennakkoon, että 45 minuuttia tuleeko täyteen, niin... Kyllä se tuli. Kyllä se tuli ja hei, heittämällä. Ja millä tavalla? Siis erittäin kova, erittäin kova jakso. Kiitos paljon. Mä koen, että tämä oli todella rehellistä puhetta, mitä nyt tuli suusta. Se ei ollut semmoista niin höpölöpöä 47 minuuttia. Kiitos rehellisestä vierailusta. Riku-Petteri Lehtonen ja kaikkea hyvää elämässä eteenpäin, myös kiekkoelämässä. Kiitos. Kiitos. Hunaja Cash Show vauhdin takaa onni pyörä. Hunaja Show jälleen ensi viikolla. YouTube, Supla ja Spotify.